kauhean yhteisäinen päivä, kun me olet varmaan viettämässä kesäpäivää, mutta niin tosi hienoa, että olet just tullut tänne ja olet just täällä tänään. Ja tässä puheessa tarkastellaan Raamatun kertomuksia Jeesuksen ja syntisten kohtaamisista evankeliumeissa. Miten ihmisten elämä muuttuu Jeesuksen myötä. Jeesus hyväksyi kaikki ja kaikenlaiset ihmiset seuraansa Ateniaan yhteyteen. Mutta Jeesus kutsui heitä tekemään parannuksen ja kääntymään takaisin Jumalan luoleen. On hyvä ymmärtää, kun puhutaan syntisistä, että mitä se paha ja synti oikein sitten on. Ihan aikoja alussa vähän tässä siteraan Heikki Hyllystä viime kerralta, että tosiaan se Lucifer, arkkienkeli, kääntyi Jumalaa vastaan. Tämä Lucifer halusi olla Jumalan kaltainen, mutta hän ei voinut voittaa Jumalaa, vaan hänet sysättiin pois taivaasta ja Luciferista tuli paholainen, eikä hänellä enää ollut asemaa Jumalan tykönä. Myös paratiisissa Jumalan luomat mies ja nainen elivät Jumalan läsnäolossa ja sitten he myös lankesivat syntiin. Ja koska he eivät totellut Jumalan ainoa käskyä, älkää syökö hyvän ja pahan tiedon puusta. Sillä sinä päivänä, jona te siitä syötte, te olette kuolemalla kuolema. Ja tämä paholainen eksytti ihmisen ja sai Eevan epäilemään Jumalan sanoja ja ihmiset syövät kielletyn puun hedelmää. Ja ihmiset alkoivat nähdä hyvän ja pahan. Ja tämä ihmisten elämänlaatu sitten huononi tämän myötä tosi dramaattisesti. Ja ihmisen tuli myös perinnönti. Ja sitten Jumala karkotti ihmisen paratiisista. Ja täällä syntilongeisessa maailmassa ilmenee pahuutta eri muodoissa. On moraalista syntiä ja on luonnollista syntiä. Moraalista syntiä on se, että me tehdään toisiamme vastaan syntiä ja vääryyttä. Ja sitten on luonnollista syntiä, eli luonnon katastrofeja ja sairautta. Ja sitten pahuudessa käytetään aina poispäin Jumalasta ja hänen tahdostaan. Ja Jumala on ilmoittanut tahtonsa meidän Raamatussa, 10. käskyssä ja kultaisessa käskyssä, että meidän tulee rakastaa Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistä niin kuin itseämme. Ja synti erottaa meidät Jumalasta, mutta Jeesus tuli maailmaan palauttamaan yhteyden Jumalaan ja kuoli syntiemme tähden ristillä, että meillä voisi olla iankaikkinen elämä Jumalan yhteydessä. Jeesus osasi yhdistää totuuden rakkauden siten, että syntiset hakeutuvat hänen seuraansa. Jumala on antanut ihmiselle vapaan tahdon. Jeesusta tarvitsevat ihmiset tulivat hänen luokseen. Jeesuksella oli valta parantaa sairaita, tehdä ihmeitä ja ennen kaikkea antaa syntejä anteeksi. Jeesus tuli täyttämään lain, en kumoamaan sitä. Syntinsä tunnustaneet kastettiin. Johannes sanoi Jeesuksesta, katso, Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman syntin. Jeesuskin kastettiin, vaikka hän oli syntitön. Sillä ei meillä ole sellainen ylimmäinen pappi, joka ei voi sääliä meidän heikkouksiamme, vaan joka on ollut kaikissa kiusattu samalla lailla kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. Ja tämä kristillinen kaste on vapahtelemme asettama. Tässä kasteessa Jeesus sai myös pyhän hengen. Ja Jumala on kaikkivaltias. Ja Jumala on hyvä. Raamatussa on monia nimiä Jumalalle. On Herra, kuningas, Elohim, El Shaddai. Ja kolmiyhteisen Jumalan toisesta persoonasta Jeesuksesta käytetään esimerkiksi seuraavia nimiä. Messias, Karitsa, Nasaretilainen, lunastaja, Jumalan poika, puolustaja ja pelastaja. Jeesuksen vastustajat antoivat hänelle erään mielenkiintoisen virkanimen. Syömäri ja juomari, publikaanin ja muiden syntisten ystävä. Jeesus todella viihtyi syntisten parissa, niin syntiset hänen seurassaan. Publikaanit ja muut syntiset tulivat Jeesuksen luo kuullakseen häntä. Fariseukset ja lainoppineet sanoivat paheksuen. Tuo mies hyväksyy syntiset seuraansa ja syö heidän kanssaan. Aina se viisaat ja
menestyneet ihmiset eivät halunneet tulla Jeesuksen seuraan, mutta syntiset tarvitsivat Jeesusta syntiä sovittajaksi. Ja Jeesus otti heidät iloiten vastaan ja opetti heitä ja antoi syntiä anteeksi. Tutkimuksien mukaan, yleisimmän näkemyksen mukaan, vanhimmat Jeesuksen elämää koskevat lähteet ovat Markuksen evankeliumi ja kuulähde, jota sekä Matteus ja Luukas ovat evankeliumissaan käyttäneet. Kuulähteen mukaan Jeesus oli tekemisissä sellaisten ihmisten kanssa, joita suuri enemmistö Jeesuksen alkalaisista halveksi, ja joita fariseukset ja kirjanoppineet kritisoivat. Publikaanit eli tuulimiehet tai veronkantajat olivat halveksittu ryhmä koko Rooman valtakunnassa. He maksoivat tietyn summan keräämistä veroista sille hallitukselle, jota palvelivat. He pitivät ylijäämän omana voittonaan. Mikään virallinen taho ei valvonut sitä, kuinka suuri tuo ylijäämä oli. Tässä nyt siirrytään Sakkeuksen kertomukseen. Sakkeuksen publikaanien esimiehen kääntymisestä kerrotaan Luukkaan evankeliumissa 19. luvussa ja 1-10 jakeessa. Luetaanpa se, kun se on aika lyhyt. Ja hän tuli Jerikon kaupunkiin ja kulki sen läpi. Ja katso, siellä oli mies nimeltä Sakkeus. Hän oli publikaanien päämies ja oli rikas. Hän koitti saada nähdä Jeesusta, kuka hän oli, mutta ei voinut kansalta, kun oli varreltaansa vähäinen. Niin hän juoksi edelle ja nousi metsäviikkunan puuhun nähdäkseen hänet, sillä Jeesus oli kulkeva siitä ovitse. Ja tultua sille paikalle, Jeesus katsoi ylös ja sanoi hänelle, Sakkeus, tule nopeasti alas, sillä tänään minun pitää olevan sinun huoneessasi. Ja hän tuli nopeasti alas ja otti hänet iloiten vastaan. Ja sen jälkeen kaikki nurisivat sanoen, syntisen miehen luokse hän meni majailemaan. Mutta Sakkeus astui esiin ja sanoi Herralle, katso Herra, puolet omaisuudestani minä annan köyhille, ja jos joltakulta olen jotakin petoksella ottanut, niin annan nelinkertaisesti takaisin. Niin Jeesus sanoi hänelle, tänään on pelastus tullut tälle huoneelle, koska hänkin on Abrahamin poika. Sillä ihmisen poika on tullut ensimmäinen pelastamaan sitä, mikä kadonnut on. Eli Sakkeuksella oli halu nähdä Jeesus, ja hän tarvitsi häntä. Kertomus on hyvä esimerkki siitä, miten elämä muuttuu, kun kohtaa Jeesuksen. Sakkeus ei epäröinyt vastata myöntävästi Jeesuksen kutsuun. Vaikka hän varmasti tiesi, miten nuivasti ihmiset suhtautuvat siihen, että hän saa viettää ateriayhteyttä Messiaan kanssa. Sakkeus otti Jeesuksen vastaan kotiinsa iloiten. Hän unohti, että hän oli pienikokoinen, vihattu ja hyljeksetty. Se, mitä ihmiset hänestä ajattelivat, lakkasi merkitsemästä, kun hän sai kohdata ihmisen pojan mitä henkilökohtaisemmin vieraana omassa kodissa. Jeesus ei siis astunut vain sisälle syyllisenä pidetyn miehen taloon, vaan ennen kaikkea hänen sydämensä. Sakkeuksen päätös hyvittää vääryys ja toteuttamaan työssään Jeesuksen opetuksen mukaista rehellisyyttä olivat merkki mielenmuutoksesta Sakkeuksessa. Hän ei ollut enää kiinni mennessä elämässään. Sakkeuksen teot eivät häntä pelastaneet, vaan ne olivat näkyvä merkki siitä, että Jeesus oli tullut hänen sydämeensä asumaan. Jeesus muutti Sakkeuksen elämää. Kertomus Sakkeuksesta on ennen kaikkea kertomus pelastuksesta. Kertomus suurimmasta muutoksesta, minkä ihminen voi elämässään kokea. Se on muutos kadotetuksesta löydetyksi. Sakkeuksen elämä muuttui ja Sakkeus muuttui. Raamatussa on myös muita hyviä esimerkkejä siitä, kuinka Jeesus kohtaa syntisen. Jeesus ei ollut tuomiohenkilö. Hän kohtasi jokaisen ihmisen lempeästi ja arvostavasti ja persoonallisesti. Ja Jeesus tunsi totuuden ja rakkauden ja osasi yhdistää nämä sanoissaan ja teoissaan, jolloin syntiset hakeutuvat hänen seuraansa. Jeesus ei katso ihmisen, vaan sydämeen. Tällaisia kertomuksia
on muun muassa fariseossa syntyneen nainen Luukkaan evankeliumissa. Ja kun Jeesus voidellaan Betaniassa Markuksen evankeliumissa. Jeesuksen kohtaaminen samarialaisen naisen kanssa kaivolla Johanneksen evankeliumissa ja aviorikoksesta kiinnitetty nainen myös Johanneksen evankeliumissa. Käydään pikkasen läpi näitä. Eli fariseossa syntyneen nainen. Tässä nämä on vähän pitempiä kohtia, niin mä kerron nämä tälleen vähän lyhkäisemmin. Eli fariseus pyysi Jeesusta syömään kanssaan aterialle, ja se oli tosi merkityksellinen ja ansiokas tapa tarjota synagogassa vieraille opettelijan ateria sapattina. Ja sitten tuli syntinen nainen. Ja yllättävää oli, että kutsumaton vieras oli syntinen nainen, niin hän vielä kosketti Jeesusta ja voiteli hänen jalkansa kallisarvoisella voiteella. Ja sitten tämä fariseus ajattelu, että Jeesus ei voi olla profeetta, koska hän teki tällaisen teon ja tiesi tämän naisen olevan syntinen. Niin, mutta sitä Simon ei nähnyt naisen teon kauneutta ja aitoutta, vaan paheksui Jeesuksen menettelyä. Mutta sitten Jeesus kertoi, luki näin fariseuksen ajatukset ja kertoi hänelle anteeksi saamisen vaikutuksesta. Oli kaksi miestä, jotka olivat rahanlainoja, eli velkaa. Toinen oli enemmän ja toinen vähemmän. Ja toinen oli todella paljon. Ja rahanantaja antoi kummallekin velan anteeksi, koska heillä ei ollut mistä maksaa. Sitten Jeesus kysyi, kumpi näistä rakasti enemmän. Ja Simon vastasi, eiköhän se ole se, joka sai enemmän anteeksi. Jeesus sanoi aivan oikein. Ja niin Jeesus osoitti, että tämä nainen teki teot rakkaudesta häneen. Sen rakkauden oli synnyttänyt anteeksi antamus. Hän sai paljon syntinsä anteeksi, sen vuoksi hän rakasti paljon. Rakkaus ei ilmennyt vain tekona, vaan myös taloudellisena uhrauksena. Nainen oli valmis uhraamaan 300 denarin vuoden palkan arvoisen naapurusvoiteen Jeesuksen jalkojen voitelemisen. Tuossa tilanteessa Jeesus antoi naiselle synnit anteeksi. Anteeksiantamus ei ole seuraus hyvästä työstä, vaan jossakin vaiheessa Jeesuksen pitämistä seurausta nainen oli omistanut anteeksiantamuksen. Jeesus tuli kutsumaan syntisiä parannukseen. Parannuksessa olemisen osa kotomuksen lisäksi on uskon evankeliumin, sinun syntisiä anteeksi annettu ja armoin Kristuksen kautta saatu sen uskominen. Ja usko antaa ilon ja rauhan sekä synnyttää rakkauden Herran Jeesukseen ja hänen omiinsa. Sitten on myös kertomus siitä, kuinka Jeesus voidellaan Betaniassa ennen kuin hän kuolee meidän puolestamme ristillä. Ja tässä sanotaan, että tämä nainen teki hyvän työn Jeesukselle, kun hänen tätä tekemistään kritisoitiin. Jeesus sanoi myös, että köyhät teillä on aina keskuudessanne. Milloin tahdotte, voitte heille tehdä hyvää, mutta minua teille ei ole aina. Hän teki, minkä voi. Tässä on tosi siunaava tuo kohta, hän teki, minkä voi. Mekin voidaan tehdä Jeesukselle epätäydellisinä, syntisinä, niin tietenkin Jeesus antaa meille synnit anteeksi, mutta me voidaan tehdä se, mitä me voidaan. Ja palvella Jeesusta iloiten ja vapaasti. Tässä samarialaisen naisen kohtaamisessa kaivolla on ihana kohta se, että Jeesus tarjoaa tälle samarialaiselle naiselle, joka oli tehnyt seksuaalista syntiä, niin elävää vettä. Että hän ei enää janoisi ja hän voisi ottaa Jeesuksen sydämensä. Ja tämä nainen sanoi sitten lopulta, että
Herra, minä näen, että sinä olet profeetta. Ja tämä nainen sanoi myös, minä tiedän, että Messias on tuleva. Hän, jota sanotaan Kristukseksi, hän tulee ja ilmoittaa meille kaikki. Ja Jeesus sanoi hänelle, minä olen se minä, joka puhuu sinun kanssasi. Eli tässäkin kertomuksessa Jeesus kohtasi tosi lempeästi ja arvostavasti ja niin kuin todella niin kuin siinä oli tarkoitus sitä, että hän kohtasi samarialaisen. Samarialaiset olivat semmoinen hyljeksytty kansa ja ei niillä pitäisi olla juutalaisten kanssa mitään tekemistä, mutta Jeesus ei katsonut näin, vaan Jeesus näki, että näyttää naisen tilanteen ja sydämen ja halusi kohdata juuri tämän naisen ja tarjota hänelle elävää vettä ja pelastusta. Samoin aviorikoksesta kiinni otettu nainen Johanneksen evankeliumissa. Jeesus sanottiin, että opettaja tämä nainen on tavattu itse teosta aviorikosta tekemässä. Mutta Jeesus kirjoitti, kumartui maahan ja kirjoitti sormellaan. Mutta he yhä kysyivät häneltä, hän ojensi itsensä ja sanoi heille, joka teistä on synnytynyt, se heittäköön ensimmäisellä kivellä, koska tänään hän piti kivittää, kun hän oli tehnyt niin suuren synnin. Mutta sitten jotka fariseukset ja kaikki, jotka häntä syyttivät, niin ymmärsivät, että he ovat myös syyllisiä ja lähtivät pois vähitellen. Sitten kun Jeesus ojensi itsensä, eikä nähnyt ketään muuta kuin naisen, sanoi hän hänelle, nainen, missä ovat sinun syyttäjäsi? Eikä kukaan ole sinut tuominnut. Hän vastasi, Herra, ei kukaan. Niin Jeesus sanoi hänelle, en minäkään sinua tuomitse. Mene, äläkä tästä edes enää syntiä tee. Eli Jeesus haluaa, että me eletään niin kuin synnitöntä elämää ja Jeesus auttaa meitä siinä, vaikka me ollaan vain ihmisiä. Roomalaiskirjassa sanotaan, sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Eli myös sinä ja minä olemme syntisiä. Eli Jeesus haluaa olla juuri meidän ystävä ja juuri sinun ja minun ystävä ja pelastaa joka ihmisen, joka ikisen ihmisen. Ja roomalaiskirjassa sanotaan myös, eivät terveet tarvitse parantaja, vaan sairaat. Ja en ole tullut kutsumaan vanhurskaita, vaan syntisiä vanhukseen. Syntinen ei pärjää ilman armoa, sillä hän ei voi elää syyttävän oman tunnon kanssa. Hän uskoo suuret synnitkin anteeksi, niin kuin Jesaja julisti. Vaikka teidän syntinne ovat perinruskeat, ne tulevat lumiin valkeiksi. Kristuksen ristin juurella suuretkin synnit pyytään pois katuvalle syntiselle. Jeesus on antanut henkensä Golgatan keskimmäisellä ristillä puolestasi. Hän on kantanut syntisi ja syyllisyydesi ja täyttänyt vain vaatimukset, mitä me emme voi täyttää. Saamme jättää kaiken lain täyttämisen ja turvautua yksin häneen, joka on tehnyt kaiken puolestamme. Johanneksen ensimmäisessä kirjassa sanotaan, hän on meidän syntiemme sovitus, eikä ainoastaan meidän, vaan myös koko maailman syntiä. Syntien anteeksi antaminen tuo ihmiselle puhtaan sydämen. Raamattu sanookin, että autuita ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Ihmisen elämät muuttuvat hyvään suuntaan ja pyhittyvät, kun he pääsevät irti synnin kohleista ja sairauksista. Syntiset tarvitsevat syntien anteeksi antajaa, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän toi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoon hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Jumala rakastaa jokaista. Tänäänkin hän katsoo väärien ihmiskuntaa. Jeesusta kutsuttiin syntisten ystäväksi, niin hänen seuraajiensa tulisi olla samanlaisia. Jumala rakastaa maailmaa ja ihmisiä. Jumala on pyhä ja vihaa syntiä, mutta rakastaa synnin tilaakin mutta ihmistä. Jeesus käski rukoilla, että Jumala lähettäisi työntekijöitä noutuvien ja heitteillä jätettyjen ihmisten luokse. Nämä työntekijät ovat kristittyjä. Katso lähellä olevaa ihmistä Jumalan rakkauden näkökulmasta. Meistä voi joskus tuntua, että Jumala on hylännyt meidät pahassa maailmassa. Jeesus on
kuitenkin luvannut olla meidän kanssamme joka päivä. Pyhä Henki auttaa meitä syntiä vastaan. Jumala ei koskaan riko liittoa, jonka hän on tehnyt kanssasi. Jumalan lohdutus ja apu tulee ajallaan. Jeesus tietää, mitä on kärsimys. Jeesus otti kantaakseen ristillä hylkäämisen ja kuoleman. Jeesus ymmärtää meitä. Ja hän on lunastanut meidät vapaiksi. Raamatussa sanotaan Johanneksen evankeliumissa, minä olen maailman valkeus, joka minua seuraa, se ei vaella pimeydessä, vaan hänellä on oleva elämän valkeus. Jeesus tuli uhraamaan itsensä kaikkien ihmisten puolesta. Hänen avullaan voimme vapautua syntisyydestämme ja saada yhteyden Jumalaan. Sillä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme, sanotaan roomalaiskirjassa. Ja roomalaiskirjassa sanotaan myös, jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Jeesus kukistaa lopulta paholaisen ja johdattaa iankaikkisen elämään. Ja sanotaan, että taivaassa kaupunki ei tarvitse valoksensa aurinkoa eikä kuuta, sillä Jumalan kirkkaus valaisee sen ja sen lamppu on karitsa. Tämä on Ilmestyskirjassa. Jos et tule antanut elämääsi vielä Jeesukselle, voit tehdä sen juuri tänään. Juuri nyt on oikea hetki. Juuri nyt on pelastuksen päivä. Jeesus haluaa olla juuri sinun ja minun ystävä.